Moi! Moi! Eli siis tää on video, mikä niinku, kun mun piti vaihtaa LPS-vieraan kanssa semmoista 9 petsiä siitä sun vaihtovideosta, joten tässä on nyt vaihtoehtoja siihen. Numero 1 on tämmönen tosi hyväkuntoinen petsi. Ei ole mitään likaa. Tossa on ihan virallinen LPS-merkki ja tietenkin reikä. Eli siis tää on 1. Seisova kissa. Seisoo hyvin eikä ole likainen. Eli siis pistetään tähän 1 tähän taustalle. 2 on kanssa kissa. Tää on seisova kanssa. Tää on tämmöinen, että tää on nostamassa sua ja katsoo vähän tonne päin. Täällä on tossa LPS-merkki, koodi ja tietenkin reikä. Eli siis tää on 2 ja tosi hyvä kuntoinen, vähän likainen tosta, mutta kyllä mä sen voin pistää. Sitten tää on mun viimeinen kissa. Tää on tämmönen vähän miekannut kissa. Tällä ei ole LPS-merkkiä, mutta tällä on reikä. Siis tää on 3. 4 on tämmönen koira. Se on tosi söpö chihuahua. Ja täällä on tommoset kukan tyyliset silmissä. Ja tossa on tommonen reikä tuolla pohjassa. Ja tässä ei ole näköjään LPS-merkkiä. Ja sitten on tämmönen hiiri. Vähän joulunen. Sitten täällä on tässä tommonen vähän korostettu vihreä ja samoin tossa mä oon vähän korostanut sitä. Ja tää on 5. Tässä on LPS-merkki tuolla ja reikä tossa. Se on siis 5. Oota hetki. Ja anteeksi, kun tää on vähän tämmönen huono, kun mä en jaksa käyttää pausseja silleen. Ja tää lintu, mikä oli siinä, on 6. Tää on kans hyvä kuntoinen, vähän likainen, tossa on LPS-merkki. Ja tämmönen, että tää pystyy istumaan vaikka puussa tai jossain ikkunalaudalla. Se on 6. Sitten 7 on tämmönen pingviini, vähän jouluinen. Siinä on tossa reikä ja LPS-merkki on tuolla. Se on siis 8. Se on eli 1 on tää kissa, 2 on kans kissa, 3 kissa, 4 chihuahua, tää on tämmönen hiiri, tää 5, 6, tää on 8, tää pinkku. Ja 9 on siis tämmönen lintu. Ja mä voin pestä tän, koska tässä on vähän tussia. Ja sitten tää on kans semmoinen, että tää pystyy laittamaan johonkin puuhun istumaan. Siis tää on 8, siis 9. Ja tää on 10. Tää on tämmöinen lehmä. Tässä on tuolla toi reikä. LPS-merkistä en ole ihan varma. Onko tässä semmoista? No ei nyt oo, mutta siinä oli sitten kaikki. Sitten mä näytän vielä nämä kaikki. 1, hyväkuntoinen seisova kissa. LPS-merkki on ja reikä on. Sitten 2, hyväkuntoinen kissa. Seisova reikä on. LPS-merkki on. Ja vähän likaakin. Tässä ei ole LPS-merkkiä, mutta reikä on. Tämmönen istuva kissa. Sitten seisova koira. 5, siis 4. Seisova chihuahua. Missäs täällä? Joo, tässä on se LPS-merkki. Mutta tossa on jo tosiaan reikä. Sitten 6, tää hiiri. Tässä on reikä tuolla. Sitten LPS-merkki tossa. Ja korostettu tussilla vähän silmiä. Sitten tämä. Tää on 8.
Tämän voi laittaa puuhun. LPS-merkki on tossa. Tämä voin pestä, jos sä tän haluut. Mutta tämmönen hyväkuntoinen lintu. Sitten tää pinkku, missä on tuolla jo reikä. Ja sitten tossa on LPS-merkki, vähän joulunen ja pää kääntyy tälleen jännästi. Ja samoin sillä hiirellä. Tää on siis 8, tää on viini ja Eva siis 9. Ja tää on 10. Ja LPS-merkki on ja voi laittaa puuhun. Noin mä sitten pesen, samoin noin. Ja siis tässä ne onkin. Ja siis ysiä kohden on siis se vaihto. Ja ysiä ei mitään muuta kohden. Paitsi että voin mä suostua, jos niitä olikohan se 3 ja 4. No niitä söpöi kollieita. Jos sä niitä suostut, niin kyllä mä voin vaihtaa niihinkin. Ja voit suoraan pistää vaikka videon. Tai no mä käyn katsomassa joka päivä sen sun tilin. Niin mä näen sitten, että oot sä laittanut mulle mitään vastausta. Ootan aika pikasta vastausta ennen kuin mä vaihan nämä petsit jonkun muun kanssa. Eli siis sulla on 3-4 päivää aikaa, sanoisinko. Ja siis tässä on kaikki. Siinä, jos haluat jotain vaihtaa, niin senkus. Ja ekstroja tietenkin tulee. Mä en ole varma. Mutta siinä olisi. Kiitti. Eli siis niitä söpöjä 2 kollieta vastaan ja sitä 9 vastaan. Mä en muista nyt mitkä niiden kollieiden numerot on, mutta niitä kollieita vastaan ja sitten sitä 9 vastaan. Ja kiitos. Kuitenkin, vaikka et vaihtaiskaan. Eli siis sulla on 4 päivää aikaa. Mä käyn katsomassa jokaisella niinä 4 päivänä sun tilin. Ja tässä ne siis on. Pistä sitten vaan numerona, että minkä haluat sinne kommentteihin.